Tervetuloa Eduskunta TV:n pariin. Timo Heinosen ajankohtainen vartti on nyt muuttunut Eduskunta TV:ksi ja me julkaistaan tätä 2 kertaa kuukaudessa. Tervetuloa Timo Heinonen. Kiitoksia paljon Elisa ja kiva, että olet mukana. Eduskunnassa on ollut vähän surullinen viikko. Joo, nyt on ollut poikkeuksellisen raskas viikko. Kaksi aika läheistä tai voisi sanoa, että erittäinkin läheistä kollegaa poistui. Ensin Antti Rantakangas, jonka kanssa sain tehdä töitä pitkään. Ensin valtiovarainvaliokunnan yleensä ja sitten useammassa jaostossakin ja paljon kaikkea muuta. Ja Antin kanssa tultiin aika läheisiksi näiden vuosien aikana. Täytyy sanoa, että he otti kyllä tosi syvältä, kun se tieto tuli, sillä se tieto oli täysin yllättävä ja pysäyttävä. Ja viimeiset puheet viime viikolla ja mukavat muistot jäi semmoinen niin kuin veljellinen hyvä yhteys meillä oli ja sitten heti perään tieto pitkäaikaisen kansanedustajan Maarit Feldt-Rannan poismenosta ja Maaritin kanssa ei oltu samoissa valiokunnissa, mutta Maaritin kanssa syntyi jännä sellainen yhteys ja ystävyys ja viime kesänä mä Maaritilta sitten kun hän oli sairastunut niin kysyin, että mikä on Maaritin lempipuu ja mulla on tämmöinen puulajipuisto, niin mä istutin sinne sitten jo Maaritin eläessä hänen toiveesta omenapuun, joka muuten tuottaa kirkkaanpunaisia omenoita. Maaritista jäi kyllä hieno muisto. Eduskunnassa on ollut muitakin myllerryksiä. Kokoomus julkaisi viime viikolla oman vaihtoehtobudjettinsa ja sä olit sitä esittelemässä. Ja teidän keihään kärki siinä budjetissa oli palkansaajien eläkeläisten verotuksen keventäminen 1 miljardilla eurolla. Mistä nämä rahat tähän miljardin veronkevennykseen saadaan? Joo, tämä oli iso harjoitus, tämän vaihtoehtobudjetin rakentaminen, ja olin äärimmäisen iloinen, että mä sain sitä niin kuin vetää kokoomuksen puolesta. On kokoomuksen ensimmäinen vaihtoehtobudjetti 12 vuoteen, ja oli haastava alku, mutta ollut äärimmäisen hieno saada hyvää palautetta siitä, että niin kuin viesti on ollut oikeastaan yksinomaan kiittelevää, että hienoa ja tuli vähän sellainen olo, että ministeritkin tuo salissa niin oli aika vaisuja ja ehkä vähän pilke silmäkulmassa ajattelin itse, että ne varmaan ajattelee, että miksi me ei keksitty minkä kokoomus keksi. Mutta meillä on tässä talouspolitiikan virityksessä ihan erilainen niin kuin peruslähtökohta kuin vasemmistohallituksella Rinteen johdolla ja meillä se lähtee siitä, että me kevennetään kaikkien työverotusta niin kuin tehtiin viime kaudellakin. Ja meillä on hyvät tulokset siitä. Viime kaudella syntyi 140 000 työpaikkaa, työttömyys väheni, talouskasvu, verotulot kasvo, niin me uskotaan siihen, että sillä politiikalla ja sillä talouden niin kuin valinnoilla ja vaihtoehdoilla, niin me oltaisiin pystytty jatkamaan sitä hyvää työllisyyskehitystä ja hyvää talouskehitystä jatkossakin. Ja se kustantaisi itse itsensä isolta osin, mutta toki siellä sitten joitain välillisiä veroja korotettiin, tupakkaveroa ja tämän tyyppisiä. No mikä sitten, jos miettii ihan tällaista tavallista suomalaista, niin mikä on se kaikista isoin ero teidän budjetin ja sitten taas hallituksen budjetin välillä? No kyllä varmaan isoin ero on se, että tämä meidän vaihtoehto on parempi Suomelle ja suomalaisille. Ja ehkä sellainen niin kuin ihan kuvaava. Meillä on tässä aika monta tämmöistä hyvää niin kuin kaaviota. Niin esimerkiksi ihan vaikutukset, mitä tämä meidän vaihtoehto olisi tehnyt niin kuin tavallisille suomalaisille. Kun Rinteen hallitus leikkaa palkansaajilta, niin meidän vaihtoehto kaikille palkansaajille antaa enemmän, noin 350 euroa. Eläkeläisten kohdalla Rinteen hallituskin lisää eläkeläisten tuloja. Meidän vaihtoehto lisäisi ne kaksinkertaisesti. Lapsiperheiden kohdalla aika monelle, varmasti keskustalaiselle oli yllätys, että Rinteen hallituksen ensimmäinen budjetti leikkaa lapsiperheiltä. Meidän vaihtoehto toisi heille yli 400 euroa lisää. Ja yrittäjien kohdallakin, kun tätä on niin kuin puhuttu, että yrittäjiä kuritetaan, niin kuritetaan ensi vuoden budjetissakin. Yrittäjien tulot vähenevät, kokoomuksen vaihtoehdossa ne lisääntyisi. Ja tämä on sitä isoa talouden niin kuin viritystä, mikä meillä tässä meidän vaihtoehdossa on. Ja me uskotaan, että tämä olisi se keino, millä me pidettäisiin talouden rattaita liikkeellä. Ja tässä on vähän niin kuin paluuta nyt vanhaan, missä talouskasvua ei ollakaan niin kuin ruokkimassa ja tsemppaamassa, vaan itse asiassa vähän niin kuin jarruttamassa. Keskustan kynnyskysymys hallitukseen menolle oli, että talous on tasapainossa vuoteen 2023 mennessä.
ja sen toteutuminen vaatii sitä 75% työllisyysasteen toteutumista. Ja nyt on laskettu, että Antti Rinteen toimet, hallituksen toimet itse asiassa vähentää työllisyyttä. Niin miten näette keskustan aseman tässä? Miten luulette, että keskusta tulee reagoimaan näihin uutisiin? No kyllä tietysti tuoreimmat gallupit on heille äärimmäisen huolestuttavia. Sitten se, että kyllä me ollaan nyt jo vähän kysytty heiltä, että oletteko te oikeasti sitä mieltä, että teille niin kuin riitti, että ne hyvät talouden, kestävän talouden, tasapainoisen talouden niin kuin vaatimukset ja tavoitteet kirjattiin hallitusohjelmaan. Että riittikö se teille, kun te ette kuitenkaan vaadi aitoja toimenpiteitä sen eteen? Aika herättävä on muuten se, että puolueettomien asiantuntijoiden mukaan niin ensi vuoden valtion talousarvio, eli Rinteen hallituksen talousarvio, vähentää tästä maasta työllisyyttä. Eli ei mennäkään kohti sitä, mikä sä Elisa sanoit, sen 75 asteen työllisyysastetta, vaan tullaan takapakkia siitä 5000. Eli meidän työllisyystilanne olisi parempi, jos Rinteen hallitus ei tekisi mitään. Ja tämä meidän vaihtoehto itse asiassa lisää työllisyyttä merkittävästi. Ja keskustahan on ollut nyt myös vaihto tässä Postintin kiistassa, josta te olette juuri jättäneet välikysymyksen. Mikä teidän välikysymyksessä on se perusydin? No kyllä meidän perusydin lähtee siitä, että me ei välttämättä puhuta siitä Postista tai niin kuin siitä niin kuin lakkotilanteesta ja siitä. Toki siihenkin isoin syyllinen oli hallitus ja hallituksen tekemät ratkaisut, mutta kyllä meidän niin kuin se välikysymyksen kärki on siinä, että omistajaohjausministeri Paatero ja pääministeri Rinne ovat lukuisia kertoja puhuneet suoraan sanottuna valetta, muunneltua totuutta eduskunnassa, monissa medioissa, ja ne totuudet on pikkuhiljaa joutunut media kaivaa esiin. Ja ei tämä näin voi mennä, että vähän myönnetään sitten, että joo, et on jäänyt se paperi lukematta ja tämä paperi lukematta. On aika kohtalokasta, jos sosiaalidemokraattien ministerin johdolla aika monen yli 700 työntekijän palkkoja oltaisiin leikattu vain sen takia, että omistajaohjausministeri Paatero ei lukenut papereitaan hyvin. Mm. Että kyllä tämä on niin kuin se muunnellun totuuden puhuminen, eli eduskunnan edessä valehtelu, niin kyllä se on se tänne välikysymyksen kärki. Mutta toki myös se, että miten meidän yhteistä kansallisomaisuutta, eli valtionyhtiöitä hoidetaan. Ei niitä voi hoitaa vasemmalla kädellä. Ja nyt näyttää siltä, että se työ ei oikein kenelläkään hanskassa. Kyllä, ja te jätitte tämän välikysymyksen KD:n ja Liike Nytin kanssa, mutta perussuomalaiset ei lähtenyt mukaan. Mistä tämä johtuu? No, mä luulen niin, että perussuomalaiset haluaa nyt tehdä omalla tavallaan. Ja he vaativat tämmöistä pääministerin ilmoitusta, mutta he kuulivat jo sen kyllä ennen, että pääministeri sanoi, että hänellä ei ole mitään ilmoitettavaa, mikä on kyllä aika ylimielistä pääministeri Rinteeltä. Me tarjottiin vielä uudestaan sitten, että kun pääministeri ei tähän teidän malliin suostunut, niin lähdettekö sitten tähän meidän välikysymykseen mukaan, ei halunneet lähteä. Että he nyt valitsevat toisenlaista tietä ja se sallittakoot heille. Ei meillä ole olemassa mitenkään yhtenäistä oppositiota, vaan me toimitaan itsenäisenä puolueena oppositiossa ja teemme silloin yhteistyötä KD:n kanssa, kun se on luontevaa, silloin yhteistyötä perussuomalaisten kanssa, kun se on luontevaa, ja ei meillä ole ongelmia tehdä myöskään ex-kokoomuslaisen Harkimon kanssa yhteistyötä. Joo. Viime viikolla Antti Rinne totesi myös, että hallitus voisi kieltää työehtoshoppailun, kun puhuttiin tästä Postin työntekijöistä, niin miten tämä olisi käytännössä mahdollista, että hallitus voi päättää, että työehtoja ei heikennetä? No itse asiassa se ihan helppo olisi, että mä luulen, että tässäkin nyt annettiin tämmöinen vähän niin kuin puoli huolimaton ja uskottiin, että se uppoo sinne ihmisiin, niin kuin tietysti moni ajattelee ja ei varmaan kukaan kannata sitä, että niin kuin annetaan sellainen kuva, että ollaan työehtoshoppailemassa tai puhutaan halpatyövoimasta ja kaikkea muuta, niin mä luulen, että se oli osittain niin kuin kyse siitä, että heitettiin tämmöinen niin kuin hyvältä kuulostava juttu, niin kuin on ollut monet muutkin. Vappusataset ja luvataan sinne ja tänne, ja sitten ne teot on toisenlaisia, että sitten ne jää vähän niin kuin puolitiehen. Mitä he aidosti voivat tehdä? Niin on tietysti se, että mitä me vähän niin kuin odotettiinkin, että jos heillä on tällainen niin kuin linja, niin miksi sitä linjaa ei valtionyhtiössä noudatettu? Ne olisi voinut hyvin sanoa kesällä, että ei, että näitä työehtosopimusta ei vaihdeta ja näitä työehtoja ei saa muuttaa.
mutta Paatero ja omistajaohjaus ei siihen puuttunut, kuittasi ne hiljaisesti. Ja sitten kun siitä nousi kohu, niin sitten ruvettiin niin kun sanomaan, että me emme tätä muuten sallikaan. Tässä oli vähän tämmöistä jälkiherännäisyyttä, että se viesti, että kyllä he voi sen valtionyhtiölle tietysti tehdä. Niihin, missä valtio omistaa enemmistö, niin voidaan sanoa, että näin toimitaan ja piste, mutta eihän se tietysti muihin yhtiöihin toimi. Ja kyllä niin kun yleensä tulee suhteen ja sekundaa, niin kuin Rinne viime kaudella sanoi, jos poliitikot ryhtyvät sotkeutumaan työehtoneuvotteluihin. Mä itse toivoisin, että annettaisiin työrauha sinne. Joo. Ja gallupit on antanut vähän karua kieltä SDP:lle viime aikoina. Mitä uskotte, että postin kiisto ja muutenkin nämä loppusyksyn tapahtumat tulee näkymään puolueiden kannatuksessa? Ja miten näet kokoomuksen kannatuksen? Onko siihen odotettavissa parannusta? No, 17, mitä meillä nyt oli, risat ja 18, siellä me ollaan pyöritty. Ei se ole tietysti sitä, mitä kokoomus tavoittelee. Ei missään tapauksessa. Ei me siihen tyytyväisiä olla. Mutta meillä on niin kuin hyvä tuntuma siitä, että me ollaan löydetty se tapa toimia, se tapa tehdä. Ja toisaalta vie oman aikansa, että me pystytään niin kuin viestittämään ihmisille, että ne oivaltaa sen, että kokoomus ei olekaan enää hallituksessa. Aika moni muuten edelleenkin luulee, että se on monella niin kuin vähän sekaisin, että ketä mitäkin päätöksiä on tekemässä. Ja kun tässä vielä puhutaan postihallituksista ja maanhallituksista ja kokoomus on ollut hallituksessa pitkään ja kaikkea muuta, niin se vie oman aikansa. Ja toki sekin, että me saadaan niin kuin uskottava viesti siitä, että mitä kokoomus tekisi, jos me olisimme yksin vallassa. Nythän me päästään kertomaan sitä, että me ollaan oltu hallituksessa pitkään, jouduttu tekemään kompromisseja, joskus vihreiden kanssa, joskus demareiden kanssa, joskus kepun kanssa, joskus jopa vassareiden kanssa. Niin nyt me voidaan niin kuin kertoa sitä, että mitä kokoomus on niin kuin aidoimmillaan, mitä löytyy sieltä kokoomuksen DNAsta. Sieltä löytyy mahdollisuuksien tasa-arvoa, välittämistä, sieltä löytyy sivistystä, panostuksia sivistykseen, osaamiseen ja tämän tyyppisiin, niin tämä on kokoomukselle hyvä paikka. No, mitä muihin puolueisiin tulee, niin kyllä tuntuu siltä, että siellä aika huolestuneena seurataan niin kepussa erityisesti, mutta myös sosiaalidemokraattien riveissä tätä heidän syöksyä, mitä on tapahtunut ja itse asiassa luulen, että siellä Lindman ykköstä jo kovaa suunnitellaan ja missä vaiheessa sitten hermo pettää ja pääministeri haastetaan, niin se on vaan mun mielestä ajan kysymys. Hyvä. Näillä eväillä kohti syksyä. Kiitos paljon. Kiitoksia. Ja me palataan kahden viikon päästä. Näin. Kiitos. Kiitos. Moi moi.